niin. Onko syvään? On, onko siellä se? Kiittää joku. On, selvä. Bapak Ibu, sebelum saya layankan pelayanan roti dan anggur, mari kita berdoa. Tuo ei ole kulu oikein kulu. Kulu on kulusten verran. Tämä paikka, jossa hän ristiinnaulittiin, oli yrttitarha ja yrttitarhassa uusi hauta, johon ei vielä ketään ollut pantu. Siihen he panivat Jeesuksen juutalaisten valmistuspäivän tähden, että se hauta oli läsnä. Tässä on Golgata. Golgata on paikka, jossa Jeesus ristiin naulittiin ja kaksi muuta ja keskimmäiselle ristiin. Tämä on pääkallon paikka. Tässä on lähikuvassa näitä tämmöisiä luolia. On perimätietoa, että Jeremiakin olisi täällä luolissa ollut. Sitten kun tuo Jeesus huusi suurella äänellä ja antoi henkensä, niin sanotaan esivaate, temppelin esivaate tai esirippu repesi kahtia ylhäältä alas. Ja maanjäristys ja kallio halkenivat. Ja muistaakseni tuli pimeyskin, jos oikein muistan. Ja monet pyhät ruumit nousi hauroista ylös. Ja tulivat pyhään kaupunkiin ja ilmestyi monelle. Ja tämmöinen oli siinä kertomus. Sitten semmoinen raatimies nimeltä Joosefi, joka ei mielistynyt tähän ristiinnaulitsemiseen ja tähän tekoon, joka itse odotti myös Jumalan valtakuntaa. Tämä meni sitten Pilatuksen tykö ja annoi Jeesuksen ruumista. Ja otti sen alas ja kääri linnavaatteeseen ja pani hautaan, joka oli kallion hakattu. Ja siihen ei ollut ennen vielä ketään laitettu siihen hautaan. Ja tämä maa-aines, mikä täällä on, niin tämähän on kalkkikivi. Tämä kallio, se on pehmeä tämä kalkkikivi. Niin itse asiassa, jos nyt näin ajattelen, että tämä oli vaan lainassa tämä hauta. Sillä hän nousi kolmantena päivänä. Että se oli tämmöinen. Hauta on tyhjä. Sitten tässä haurallahan oli pyöreä kivi,
mikä oli hyvin raskas, mikä oli laitettu tuohon oven eteen. Ja se on semmoinen ovi ollut tavallaan, että se on suljettu, hyvin raskas ovi. Ja sitten toi hautahan oli lyhkäiselle ihmiselle tehty, niin sitä hakattiin vähän isommaksi, että sinne mahtuu. Että tämmöinen tämä, niin kuin tämä hauta. Ja tämähän oli niin kuin yrttitarha, niin tuli vaan mieleen, että olisiko tässä lääkeyrttejä ollut, koska kyllähän siihen aikaan käytettiin näitä luonnonlääkitsemismuotoja ja monenlaisia rohtoja ja lehtiä kasvatettiin ja kasveja. Mutta saattaa olla, että maustekasvejakin ja muuten kasveja ja näitä syötäviä. Että tämmöinen on tämä kuitenkin ollut ja sitten toi vesisäiliö tuolla kanssa on tässä puutarhassa.